Ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, aloitan tämän räväkällä otsikolla Saatanan soini. Soini on pettänyt kansan, äänellä hänet valittiin, mutta nyt alkaa totuus paljastua, että hallitusneuvotteluissa vuonna 2015 Soinille petattiin virka, eli luvattiin vähän virkaa ulkomailta. Ja mestarina tietenkin olivat nämä isot puolueet. Toista vielä, Saatanan Soini. Olet itsekäs ja ahne, häikäilemätön. Ahne, itsekäs, täynnä perkelettä, kielesi jonkun kyykäärmeen kieli, toinen puhuu toista ja toinen toista. Mutta näin on. Tämä juttu, mistä minä nyt puhun, niin tämä on nyt Iltalehden etusivulla tänään ja sisäsivulla artikkeli, mikä virka on Soinille luvattu, sivulla 6. Eipä muuta. Toivottavasti Suomen kansa muistaa seuraavissa vaaleissa rankaista niitä voimia, jotka ovat ostettavissa. Ei.